CSS osa 2. Tässähän tosiaan vähän tutustuttiin CSS aiemmalla videolla. Ihan pintaraapaisu ja nyt mennään pikkasen syvemmälle. Eli tähän mennessä meille taisi olla tuttuja nämä kaavat, eli me voidaan antaa tyylejä suoraan elementille, eli tässä tapauksessa p-elementille, jollekin luokalle, eli meillä on pisteellä määritetty se luokan nimi, tai sitten jollekin idlle. Ja se annetaan tuolla risuaidella, eli täällä meidän CSS-tiedostossa, niin tässä me annetaan bodylle tyyli, h1-selle tyyli, sitten meillä on toi erikseen määritetty main header, eli me annetaan tuolle idlle tyyli. Eli main header oli tässä näin idlle annettu tyyli. Samalla tavalla me voitaisiin antaa jollekin luokalle, eli class first paragraph first p. Ja laitetaan tuohon vielä vähän lisää tekstiä, niin on tuonne tuollainen luokka. Me voidaan sitten tää jos meillä täällä on joku muu headeri tuossa tuonne vastaavalla tavalla käyttää sitä luokkaa tuossa. Eli me määritetään täällä first p ja annetaan sille sitten pistetään vaikka line heittiä 11 cm. Katsotaan mitä tapahtuu. Saataisko me täältä jonkun näköistä? No nyt se on ehkä vähän yli. Et ensimmäinen kappale on tuollaisella vähän isommalla rivivälillä. Jeps, no joo, no näihin nyt törmättiin siis. CSS tarjoaa kuitenkin kymmeniä erilaisia tapoja löytää se oikea elementti. Tässä nyt käydään muutama tapa läpi, mutta täällä esimerkiksi täältä V3 Schoolsin sivulta löytyy nämä jotakuinkin niin kuin kaikki. Niin kuin tässä näkyy, niin on näitä nyt jokunen. Eli me voidaan sieltä lähteä etsimään kaiken näköisillä eri kaavoilla elementtejä. No katsotaan nyt muutama tässä mitä näitä tärkeimpiä. Eli tyylimäärä voidaan antaa kahdelle elementille yhtä aikaa, eli laitetaan vaan pilkulla, erotetaan ne. Tyylimäärä voidaan antaa elementille, joka on toisen elementin sisällä, eli p strong, silloin tämän strongin täytyy olla tämän p-elementin sisällä. Saataisko me tästä nyt joku kivan puoleinen esimerkki aikaiseksi, eli tuossa meillä on toi strong ja se on p:n sisäpuolella, eli määritetään tänne nyt, täällä on nyt tyhjä strong, laitetaan siihen laitetaan vähän isompaa fonttia, eli font size 11 ja meniköhän se nyt. Katsotaan mitä tapahtuu. Joo, se kasvoi nyt vähän sen. Tässä pikkasen vielä lisää. Se on iso lotu strong. Ja nyt muokataan se niin, että se pitää olla siis p-elementin sisällä. Noin, nyt se tapahtuu edelleen. Sitten muokataan tänne pistetään tuohon alkuun tällainen nyt testi, eli tässä on meillä vaan joku div-elementti t ja sitten siihen tekstiä strong tässä hyvin typoilee. Ei tässä nyt suoranaisesti tarvitse tuota div-elementtiäkään olla, mutta laitoin nyt katsotaan, nyt siinä on tekstiä tässä, mutta nyt toi teksti täällä ei ole tuohon strongiin tullut isompaa fonttia, koska tää on määritetty, että se tulee ainoastaan p-elementin sisällä olevan strong-elementin tekstikokoa vaihdetaan. Me voidaan asettaa tyylimäärä elementin ensimmäiselle kirjaimelle, eli tuollainen 2.2. first letter, eli taas tuolta meidän H1 ja
First letter. Katsotaan, mitä nyt tapahtuu. Nyt me saatiin tänne meidän otsikkoa tällainen iso S aikaiseksi. Äskenhän se oli se koko otsikko tuolla, mutta nyt tota... Ensimmäinen kirjainkasvo. Jos näin tuota halutaan, olisiko meillä joku... No laitetaan tuonne tota... P-hen. First letter. Taas nyt tuota... Mennään säätämiseksi. Ja tota, tuosta nyt tuo pois. Ja nyt kasvatetaan sitä ensimmäistä kirjainta. Sen kokoa. Font size. Ja laitetaan siihen vähän isompi. Katsotaan, mitä nyt tapahtuu. Ja nyt jokainen kappale alkaa tota... isolla kirjaimella. No, niin kuin huomataan, että eihän tämä nyt oikeastaan tälleen ole fiksua. Keksittäisikö me siihen joku keino? Eli olikohan mulla tuossa slideilla? No niin, siellä se on tuota. No, eli siis me voidaan linkkejäkin käsitellä eri tavalla. Se A pelkästään on linkki, mutta että sitten me voidaan laittaa tälleen A-link, joka on siis peruslinkki, A-visited, linkki, joka on jo klikattu, ja sitten Active Hover on linkki, jota klikataan tai jonka päällä kursori on. Eli tämä on se, mitä on jo klikattu, mutta hiirennäppäintä ei ole nostettu vielä ylös. Tämä on, jossa hiiri kelluu siinä linkin päällä. Eli nämä on ihan sellaisia, mitä nyt käytetään jokaisella web-sivulla. No, mutta tuohon äskeiseen ongelmaan. Eli me voidaan antaa tällainen tyyli, voidaan asettaa tiettyä elementtiä seuraavalle elementille. Eli me annetaan, määritetään P:lle sisennystä, mutta jos se P seuraa H1, niin silloin ei määritetä sisennystä. Eli tässähän me halutaan nyt, että... iso kirjain on ainoastaan tällä ensimmäisellä kappaleella. Eli H1 plus. Noin, nyt sieltä hävisi kaikki. H2 plus. No, nyt saatiin sinne headeri. Et nyt sitä ei ole sitten tässä enää. Se on ainoastaan silloin, kun meillä on H2 tai H2 tason otsikko ja sitä seuraavalla kappaleella on nyt sitten tuossa iso kirjain tai isompi kirjain. Laitetaan sitten vielä noille. Eli nyt tosiaan tuossa oli määritetään P:lle textident 2em. Katsotaan, mitä tapahtuu. Ja nyt saatiin tällainen sisennys, mutta me ei haluta sitä kaikille kappaleille. Laitetaan P plus P. Nyt se poistui sieltä ensimmäiseltä, eli silloin kun meillä on kaksi kappaletta peräkkäin, niin siihen jälkimmäiseen, tai siis tässä tapauksessa nyt jokaiseen tulee. Siis mitäs mä nyt tulen? Nyt siirtää tuohon kohtaan. Jeps. Ja tuota. Ja nyt mä menin nyt sotkemaan tänne. Eli siis jätetään tuo nyt tuo P ihan tuo rauhaa ja sitten laitetaan tänne se tosiaan se P plus P. Vähän niinku P2P. Ja tuo kuuluu sinne, niin nyt se on saatiin tuo teksti pysyy nyt vähän paremmin. Nythän meillä täällä näköjään huomata, että täällä meillä on muuten H2, niin täälläkin tää muuttuupi tuo kirjain isoksi. Saataisikohan me se jotenkin sieltä pois. Katsotaan, olisiko meillä kivaa keinoa. Eli nyt me halutaan ainoastaan olla tuolla mainin sisällä, eli määritetään tänne, että tää on vaan mainin sisällä tapahtuvaa. Noin, nyt sieltä hävisi iso kirjain, koska tämä meidän tyyli koskee vaan mainin jälkeläisiä ja sellaisia jälkeläisiä, jotka on heti H2 perässä olevia P-elementtejä, eli tuo edelleenkin toimii. Mutta P-hän haluttiin nyt marginaalit pois. Katsotaas, mitä nyt tapahtuu. No niin, nyt ne
kappaleet on toisessa kiinni, eli otettiin tuota toi välistä toi marginaali pois, mutta lisätään sinne nyt sit pikkasen line heittiä. Noin. Eli nyt tää kappaletyyli on tällainen Suomen, ainakin itselleni lukiossa, yläasteella opetettu tyyli, eli ei jätetä tyhjää riviä siihen väliin, vaan sisennetään niitä kappaleita, paitsi ensimmäinen kappale, joka pidetään reunassa kiinni. Nyt tämä menee tältä reunoista vähän niin kuin liian lähelle, eli muutetaankin tätä marginaalia, että se on 0 ja 10 px. Nyt en muista kummin päin tämä toimii, nyt se on nyt ollutkin merkki liikaa. Joo, nyt se meni ihan oikein päin, eli jätetään tuollaisiin reunoihin vielä vasemmalle ja oikealle vähän marginaalia. Ja nyt tämä teksti on ihan luettavissa. No semmottista saatiin aikaiseksi, mitäs muuta. Sisältöä voidaan generoida. Eli voidaan jonkun tagin ennen laittaa uutta sisältöä, tai tagin jälkeen voidaan laittaa uutta sisältöä. Totta kai näitä kaikkia voidaan yhdistää, eli meillä voi olla H1 jonka class on article title, ja sitten sitä heti seuraava P, jonka ensimmäinen kirja, ja sitten siihen on määritetty, että se on kurssivoitu. Mutta tämä vaikuttaa niin mielenkiintoiselta, että kopupasta taas toi tuosta, ja katsotaan, mitä me sillä saataisiin aikaa. Ups. Eli meillä oli se strongi täällä nyt jossakin tuossa. Se on mutta generoidaanpa strongille nyt kontenttia. Katsotaan, mitä tapahtuu. No, nyt tänne ilmestyy tähdet. Tähdet ilmestyy ennen jokaista strongia. Tämä ei ole nyt, me ei voida oikeastaan copypastata tähteä tuosta, koska sitä ei ole olemassa, se on vaan generoitu sisältö. Muualla meillä ei nyt ole tästä stringeleitä ollutkaan. Eli ei se nyt tässä ole kovin fiksu, ehkä voi olla, en tiedä. Ja katsotaan, saataisiko me tähän muutettua tämän värikin vaikka vielä. Nyt siellä on punainen tähti. Niin se taas vaihdetaan toikin punaiseksi väriksi. No niin, nyt siellä on punaiset tähti. Käsittämättömän ruma, mutta onnistuu. Eli siis ei se nyt tässä tilanteessa ehkä maailman fiksu juttu, mutta jossain tilanteessa toi voi olla ihan jees. Sitähän näkee paljon, kun me generoidaan jotain lainauksia johonkin, niin sitten sinne laitetaan se lainausmerkki. Eli jos me haluttais vaikka tuohon väliin laittaa joku lainaus kuvaamaan jotain, siihen voidaan laittaa blokkuote. Näin. Blokkuote. Sitten pitäisi keksiä joku hieno quote of the day. Löytyisikö meiltä jonkun näköinen quote täältä? Happiness depends on ourselves. Otetaan tuosta tuon ihan. Hyvä. Tuotahan me nyt siihen haluttu. Eli tehdään tohon vielä, toi on span, laitetaan siihen class author span. Katsotaan, minkä näköinen saatiin aikaiseksi. No niin, siinä on tuollainen quote, eli se tulee defaulttina tolleen vähän sisennetty. Keksitään siihen jotain kivaa. Kivaa, eli otetaan tuohon tuo blog-kuote. Tarvitaanko me afteria? Ei me oikeastaan sitä tarvita. Generoidaan sinne toi lainausmerkki. Noin.
yksi riittää, noin. Tääkin on vähän... vähän rumaa, eli nyt valitaan sinne sitten silver. Tulisiko siitä mitään? Jees. Sitten tota... tää napataan nyt erikseen, tuohon laitetaan sinne, että tuota, font style italic. No nyt se on saatu kursiivilla. Margin left, eli siirretään tätä lainausmerkkiä 12 pikseliä oikealle, mutta me halutaan sitä tietysti siirtää vasemmalle. Noin, eikä sitä, font size 3 em, katsotaan mitä tulee. Jeps, ja saataisko me tää vielä johonkin kellumaan. Float left, jees. Liikkuukohan se yhtään mihinkään? Liikkuisi nyt johonkin suuntaan. Mitäs siinä nyt oikein tapahtuu? Tiirtelee vähän turhaa, eli otetaan vähän pienempi koko sinne. Noin. Nythän toinen merkki on tossa aika ruma, pitäis kuote. Jostain nätimmästä fontista nappasta sellainen kuotemerkki. Mistähän mä nyt sellaisen kaivaisin. Minä haluan vaan haluan sellaisen hienomman merkin. Ei se nyt voi näin vaikeeta olla. No ilmeisesti se on ok. Vaihdetaan tohon kuitenkin sit vaikka font family. Olisiko meillä joku palatiino? No ei sekään nyt ole hyvä. Joo, mutta ei, me nyt ei tyydytä tällaiseen. Tähän nyt tarvitaan. Tähän nyt tarvitaan parempi merkki. Ei se nyt kelpaa. Tietysti jos osaisi, niin osaisi, mutta jos ei osaa, niin ei osaa. Saatiinkohan me tuolta nyt sellainen merkki, mikä oli tavoitteena. Kahtotahan. No nyt on sellainen parempi merkki, kun tietää, että pitikö se olla toi vai toi. Jälkimmäinen, en tiedä. Ei nipoteta siitä nyt. Menee sinä pois siitä. Nyt saatiin sinne tuollainen merkki. Nyt vähän siirrellään sitä parempaa paikkaa. Markin right ja saattaisiko me tuolla noin. No nyt siinä on tuollainen niinku kivan näköinen tuo kuot. Laitetaan sitä merkkiä vielä pikkasen isommaksi. Noin. Nyt saatiin tuommoinen kiva kuote tuohon. Tuohon noin. Sitten halutaan tuo nimi vielä tota. Eli meillä on siellä blokkuoten sisällä span, jolle on annettu styyliksi author. Tai siis tota classiksi. Keksitään tällä nyt vielä joku. Tehdään tästä tota. Mitäs me sillä keksittäis? Otetaan display block. No nyt se hyppäs seuraavalle riville. Sitten saataisko me se siirrettyä mahdollisesti oikealle. Noin, hyvä, hyvä. Ja sitten siihen vaihdetaan vielä fontiksi. Mikä on fantasy, en tiedä, katsotaan. No joo, sehän toimii ihan hyvin.
Ja sitten vielä ehkä pikkasen säädetään tota väriäkin tummemmaksi, eli laitetaan sinne, tai siis vaaleammaksi tarkoitan. Noin. Taas vielä pikkasen. No, nyt se on tällainen kiva kuote synty siihen. No, katsotaan mitä muuta me voidaan opiskella täältä tällä CSS:llä. Sillähän saa siis aikaa ihan mitä vaan, melkein. No joo, siinä oli noin tuollaiset selektorihommat sun muut. Sitten vähän uudempia kikkoja, eli tässä nyt käydään läpi tota muutama sellainen kikka, jotka ei välttämättä toimi jollain IE6 tai edes 7, ei ehkä 8-9 eteenpäin päästään kyllä sitten käyttelemään. Löytyy tällainen saitti kuin Can I Use. Tämä kertoo aika hyvin, että voidaanko me käyttää esimerkiksi mitäs mä nyt kattoisin tuosta? Mikäs meillä olisi sellainen tuttu, mitäs tää tarjoaa täällä nyt? Esimerkiksi tuota HSL, mitä aiemmin kerroin, niin millä se toimii? No se ei toimi IE8, mutta muilla selaimilla se toimii aika kivasti, ettei mitään hätää. Sitten on puhuttu siitä aiemmin siitä datalist-elementistä. Olisiko meillä joku parempi? No katsotaan se datalist. Ja se toimii näköjään IE10 eteenpäin aika hyvin sitten. Että näköjään significantly buginen. Eikä sitten toimi Safarilla, eikä iOS Safarilla, eikä Opera Minillä. Eli ehkä sitä ei kannata siis vielä käyttää. Audio-element, ok, toimii kaikilla paitsi Opera Minillä, mutta sehän ei haittaa, tuolta nähdään, että se on noin 90% käytössä. Eli tämä on tällainen kiva saatu, tuolta voi varmistaa, että jos joku juttu toimii tai ei. Samoin Wikipedia listaa näistä CSS:n eri selainmoottoreilla, eli Tridentti on tuo IE-moottori, Gecko on Firefoxin webkitti tietysti käytössä. Vähän siellä sun täällä, eli Safarissa ja Chromessa. KHTML on lähinnä Conquerorissa ja Presto on sitten Opera, mutta Prestohan ei enää kehitetä. Ja täällä nyt sit on, että mikä toimii, mikä ei. Eli esimerkiksi tuossa oli toi meidän ID, eikö siis class ja ID. Ja ne toimii nyt siis tietysti kaikilla selaimilla, ja se nyt on mikään ongelma. Sitten täällä on vähän uudempia, puhutaan nyt näköjään CSS4, niin se ei toimi yhtään millään. Mitäs muuta meillä oli tossa? Mitä me nyt äsken käytettiin, olisiko tässä joku, sattuisiko silmään joku kiva. No äsken käytettiin before ja after, eli IE:stä täytyy olla 9 versio. Firefoxista riittää 1.9. No, tää nyt sanoo, ettei webkitillä niin pelaisi. No, hyvin se kyllä pelaa. Ja näin päin pois, mutta että Wikipedia sun muut tarjoaa aika hyvät listat, ei siinä niinku ongelmaa. Ja sitten täällä on tietysti nämä kaikki kokeelliset tavat, eli jos me halutaan vähän vanhemmalla IE:llä, olisiko tämä nyt IE8 ollut, tuottaa gradienttiväriä, niin siihen tarvittiin tällainen kryptinen koodi. Samoin kuin meillä on WebKitillä ja Gecolle omat MOS ja WebKit termit, mitä voidaan käyttää. Mutta ne ei sinänsä kuulu tämän kurssin asiaa, koska mä haluan tässä nyt tarjota tai esitellä ainoastaan sellaisia, mitkä periaatteessa toimii vähän niin kuin kaikilla selaimilla jo nykypäivänä. Background-ominaisuus. Se tarjoaa paljon muutakin kuin pelkän taustavärin säätämisen, eli meillä on se väri. Me voidaan asettaa kuva. Poistetaanko sitä taustakuvaa, mihin kohtaan se, niin kuin se, tai siis onko se taustakuva kiinteä vai scrollataanko,
mihin se sijoitetaan, mikä sen taustakuvan koko on, sijaintielementti reunoihin nähden ja maalataanko taustaa mihin alueelle. Taustakuvia voi olla useampi yhdellä elementillä, niitä voidaan pilkulla erottaa. Yritetään vähän parantaa tätä meidän saittia nyt entisestään, eli laitetaan tota sille taustakuva. Background image. Urli ja sitten yllätys yllätys. Mulla sattuu olemaan tuolla IMG-kansiossa sellainen kuva kuin nimeltä background. Siinä on typo ollut hirveästi JPG. Typo oli kuitenkin. On se kuva siellä. Kyllä se siellä on. En minä sitä halunnut sinänsä katsoa, mutta tuota. Niin, me ollaan nyt täällä CSS-kansiossa. Meidän pitää yksi pykälä hypätä taaksepäin. Noin, nyt me saatiin sinne taustakuva. Ja niin kuin näkyy, tämä taustakuva nyt tulee tänne moneen, niin se defaulttina täyttyy koko tällaista 90-luvun internettiä. Eli säädetäänpä sitä pikkasen, eli background repeat, no repeat, noin. Nyt se on siellä vaan kerran. No ei tääkään nytkin ole ihan hirveän hyvälle näytä. Eli etsitään jotain muuta vielä. Attachment fixed. Noin. No sorna, sitten mä kyllä sitä halunnut tähän nyt laittaa, vaan siis piti laittamani position vasemmalle ja alas. Noin, nyt meidän taustakuva on tuolla alakulmassa ja se ei scrollaannut tässä mukana. Eli jos mä otan tän täältä pois, niin nyt se scrollaantuu tässä. Se on nyt tuolla sivun alareunassa, eli kun me ollaan täällä sivun yläreunassa, sitä ei näy ollenkaan, sit se on tuolta alhaalta löytyy. Mut mä halusin sen nyt silleen, että se pysyy tuossa koko ajan tuossa taustalla ja tää saitti itsessään scrollaa tässä päällä. Noin, se saatiin sinne kivasti. Ja tässä on aika ruma, meidän pitäisi tuo taustavärikin vaihtaa tässä nyt sitten mustaksi. Noin, nythän se saatiin sitten kivasti. Nyt se on siellä ihan kivan olonen. Tuota, laitetaan tuonne sitten mainille vaikka. Background color ja siihen sitten joku tota. Noin. Saatiinko mitään aikaiseksi? Ei. Ei saatu. Ollaanko me jossain se määritetty uudestaan? Ohohoho, ihan se täällä määritetty. En mä nyt halua sitä uudestaan määrittää. Nyt on vähän tästä täältä nyt sitten pois. Niin, itse asiassa ei se toiminutkaan. Se on ihan hyvä tuolla. Säädetään se vähän tänne näin, eli tuohon asetettiin kaikki. Sitten asetetaan tänne tuota div id on yhtä kuin page. Tehdään sitä nyt tällainen divi. Eli nyt kaikki sisältö säiletään tän tota sisään. Sitten meillä on jossain määritetty se tuollaiset. Ja taas noin tuolta podin sisältä pois ja siirretään ne siihen pagein sisään. Noin, nyt se sivu on edelleen samanlainen, mutta tota. Ja saadaan tälle samalla asennettua vähän tota väriä tähän nyt. Noin, nyt saatiin se tuollaiseksi vähän paremman näköiseksi. Hiljalleen tästä rakentuu, katsotaan mitä uutta voitaisiin vielä kaivaa. No niin, gradientti värit, eli eihän se värin tarvi olla tuollainen yksi
tiukka väri, mä voidaan antaa sinne jonkunnäköinen väri, liukuma. Tässä ensimmäinen liukuma on ylhäältä alas kirkkaan punaisesta oranssiin. Sitten seuraavaksi määritetään, että mennään vasemmalta oikealle punaisesta oranssiin. Sitten mennään alhaalta oikealle, eli tulee 45 asteen kulma, valkoisesta mustaa, 60 asteen kulmalla, oranssista punaisen, ja nyt en muista, missä se nolla aste, onko se ylhäällä vai missä. Ja sitten voidaan, tietysti ei sen tarvitse olla kahden värin välillä, että me voidaan mennä vasemmalta oikealle punaisesta oranssin kautta keltaisen, vihreän, sinisen, indikon kautta violetti, eli saadaan kunnon sateenkaaren värit aikaiseksi. Sitten voidaan myös laittaa tuota repeating gradientti. Voidaan tehdä kaikenlaisia erilaisia gradientteja, eli täältä esimerkiksi löytyy aika kattavasti, eli voidaan tehdä tollanen väriliukuma. Voidaan tehdä väriliukuma, jossa se on vain täällä toisessa päässä. Sitten on olemassa tällaisia myös pyöreitä, eli radial gradient. Voidaan tehdä tällaisia. Näitä ei tarvitse kuvana siis erikseen piirtää, vaan voin tehdä CSS:llä. Voidaan tehdä tollanenkin, jos halutaan, tai tällainen. Mutta jos mä tuosta nyt apinoin yhden ja liitetään se tuohon vaikka tuonne headeriin. Katsotaan, mitä saatiin aikaiseksi. Nyt se meni punaisesta oranssiin. Vaihtaa sinne vähän tyylikkäämmät värit, eli noin. Pitäisikö se olla oikeastaan kaata taas. Tai vaikka tollanen sinne. Mitäpä muuta täältä löydämme. Gradientteja. No pyöristykset, eli meillä tähän mennessä kaikki elementit on neliskulmaisia. Uusimmat CSS-versiot tarjoaa sen, että saadaan pyöristyksiä aikaiseksi. Ja ihan perus border radius määritetään joka kulmalle erikseen, pyöristyksen koko. Jos kerrotaan vain yhdellä luvulla, niin kaikki kulmat, jos ei haluta sellaisia symmetrisiä, niin annetaan tuollainen jakojuttu, jolloin se on niin kuin ellipsi. Ja voidaan tietysti määrittää erikseen border drop left radius, eli saadaan vain yhdelle kulmalle. Laitetaan tänne nyt sitten tälle made headerille border radius 5px, katsotaan mitä tapahtuu. Nyt se on pyöreä kulma, pyöreä kulma. Tuollakin on pyöreä kulma. Otetaan 15 pikseliä. Nyt siellä on pyöreät kulmat tuolla. Nyt ei jostain syystä kyllä ole pyöreitä kulmaa. Minkähän takia siellä ei ole pyöreitä kulmaa. No nyt muokkaillaan tätä pikkasen, koska meillä oli täällä nyt näitä rumia juttuja. Eli ensimmäiseksi tehdään sillä, että heitetään se slogani sieltä nyt ihan kuuseen. Sitten siirretään vasemmalle 15 pikseliä. Katsotaan, mitä tapahtuu. Noin, nyt me saatiin se, että se alkaisi pyöristys tuosta samoista kohdista. Ja sitten määritetään sille width, joka on nyt sitten 930px. Noin, nyt siellä on, nyt se kulmakin tuli sinne. Niin siis äskenhän se kulma ei näkynyt se pyöristys, koska se jäi tähän alle ja se oli samalla värillä. Nyt me saatiin tuosta tuollainen vähän niin kuin eläväisemmän olonen. Laitetaan vielä ylös vähän marginaalia. Vaikkapa 30 pikseliä. Minne mä sitä nyt laitoin? Tuolta puuttuu puoli piste, noin. Eikä se toiminut, kun paddingiähän sinne piti laittaa.
No niin, ja liikaa. Kukka tollana. Nyt meillä on se vähän niinku hienomman näköinen. Mitäs muuta me sitten saatais vielä, kun täältä jotain löytyisi? Eli voidaan laittaa varjostusta tekstille tai laatikolle. Laitetaan tuolla meidän tittelillä vähän tuonne pieni varjostusta. Katsotaan, mitä se tekee. Uhuu. Eli tässä kerrotaan, että kuinka iso varjostus tehdään. Kuinka iso varjostus, millä värillä ja kuinka paljon se siirretään. Eli siirretään ensin sitä oikealle 10 pikseliä ja sitä voi siirtää alas 10 pikseliä. Nyt siis menee tuolla nollalla, niin se tulee niinku ikään kuin se ympärille. Ja meillä oli täällä nyt värinä joku tollanen, onhan se nyt. Laitetaan siinä nyt joku ihan muu väri. No ja sitten toi varjostuskin voi olla aika himmeä. No ei me nyt tollasta siihen pelaa. Tuommoinen saattaisi ehkä. No nyt se tuo sinne pienen varjostuksen tuohon. Tuollaisen efektin. Ei jätä varjostuksella nyt kannata tietenkään lisää tai liikaa leikkiä. Eihän se kovin hyvältä sitten loppupeleissä näytä kuitenkaan, jos sitä liikaa räplää. Mitäpä muuta. Voidaan kääntää. Kääntää, vääntää elementtejä, eli siirtää, kääntää, skaalata, vinouttaa, skew X ja Y, transformeja ja siis molempiin suuntiin ja sitten käyttää tuollaista matriksia, jolla voi suorittaa tämän kaiken yhdessä. Otetaan tuo transform rotate vaikka tuolta ja käännetään tätä meidän main headeriä. Pieni pykälä eli transform rotate ja pistetään 10 astetta. Tapahtuuko täällä jotain? Mitäs sinne piti kertoa? Mä pistin nyt ihan väärin arvoja siiskö. Enkä laittanut, kyllä se pitäisi toimia. Ja se tietenkin prosenteilla toimii. Toimiihan se. Eikö se toimi dekkiperään? No niin, no nyt se kääntyi. Saatiin se vähän kääntymään. No eihän se nyt mennyt sinne päinkään, mitä haluttiin. Käännetään -1 aste sitä. Huomataan, että tuonne jää tuonne taustalle sitten tolleen niinku aiempaa elementtiä, eli se on nyt vähän huono, eli käydään muokkaamassa meillä on nyt div body page main header. Siirretään toi headeri tosta nyt sitten tuonne pagein ulkopuolelle. Noni. Sinnehän se lenti. Tätähän me ei siis haluttu tietenkään. Eli palautetaan se tuonne peitsin sisälle ja luodaan tähän sitten uusi divi ja annetaan sille. No ei. Tämä nyt menee vähän sekavaksi. Kummalla tavalla tämän tekee. Totta kai se voi laittaa sen headerin tuonne ulkopuolelle ja sitten antaa sille uudestaan tyylit, mutta antaas tähän nyt sitten tämän ideaksi. Content, siis niin, nyt se tietysti täytyy sitten sulkea täällä se divi. Ja siirretään tästä peitsistä nää tuo backgroundin väri contentin vastuulle. Eli nyt se on niinku tätä
fantasioin. Käännetään tota pikkasen vähemmän, se on vieläkin ihan liikaa. Noin ikkäs tää nyt, se on sellainen kivanolonen, ehkä. Olisiko meillä vielä jotain täällä opittavaa? No fontteja. Mikäänhän ei takaa. Niin, näistä fonteista nyt sellainen, että siis mehän voidaan, ja mä oon tässä nyt käyttänyt muutamaa fonttia, eli siis meillä on ollut täällä Fantasia ja Georgia ja sen sellaista. Tuo heitetään tosta muuten nyt, kun ne hevon kuuseen. Ei me kyllä tarvita totakaan. Katsotaan, mitä se nyt näyttäisi. Kyllä me sitä tarvittiinkin. Eikä tarvita. Mä halutaan siihen pädin. Noin. Hui! Se menee nyt vähän päälle. Niin kuin huomataan, niin bottom piti lukea. No nyt se on silleen ok. Niin, ollaan siis eri fontteja käytetty, mutta nehän on aika rajoittuneita. Me voidaan kirjoittaa ihan mikä tahansa fontin nimi. Se voi löytyä siltä tietokoneelta, jolla sitä internettiä selataan, tai olla, että sitä ei löydy. On tiettyjä fontteja, jotka on ihan suht käytettävissä kaikilla tietokoneilla. Eli yleensä löytyy joku Georgia, joku Palatino, Times New Roman, Arial, Comic Sans, no sitä nyt älkää ikinä käyttäkö, Verdana, Courier New. Nämä on sellaisia fontteja, että nämä niin kuin suht varmasti löytyy kaikilta koneilta, mutta mikään ei takaa. Eihän siis Linuxissakaan defaulttina tule Times New Roman fonttia. Sehän asennetaan, sehän on Microsoftin fontti, niin kuin joku Comic Sans, ei ne ole niin kuin open source fontteja, vaikka ne on ihan vapaasti saatavilla kyllä tietysti, mutta että tässähän meillä määritetään, että fontti pitäisi olla Times New Roman, Times perheestä ja serif tyylinen, eli jos meiltä ei löydy Times New Roman fonttia, sitten me otetaan käyttöön joku muu Times fontti, jos ei meillä ole mitään Times perheen fonttia, niin sitten arvotaan joku ihan serif perheen fontti. Serif fontithan on tällaisia, missä on tuollaisia päätyjuttuja, tuollaisia, niin kuin tuolla H:n yläosassa näkyy tuollainen pien täppä, ja sans serif fontit on sitten tällaisia, että ne on aivan suoria, niissä ei ole mitään ylimääräisiä täppiä. Ja sitten taas tietysti monospace fontit on sellaisia, jotka on tasalevyisiä. No, mutta siis nämä fontit nyt vähän rajoittuu tälleen, ne käy niin sanotusti tylsäksi. Halutaan Verdanaa käyttää joka puolella, niin siinä ei kovin pitkälle päästä. Mutta me voidaan ottaa käyttöön jotain niin sanottuja webfontteja. Ei webfontteja, vaan webfontteja. Ja esimerkiksi Google tarjoaa niitä aika nipun, eli täältä me voidaan lähteä etsimään jotain fonttia. Scrollailla tässä näin. Löytyisikö täältä joku kiva? No tossahan on vähän erilaisempi. Pacifico, tossa on vähän järeä fontti. Jos me haluttais vaikka tämä fontti ottaa Tää näyttää ihan kivalta, mistä me saadaan se käyttöön. Quick Use. Linkataan meidän fontti käyttöön. Noin, ja sitten mitä se Google muuta sanoo siihen. No tollasella kaavalla sen saisi käyttöön, eli nappas taas se tohon meidän perustekstifontiksi. Katsotaan, ei sinne hypitä, kun tuonne saatiinko me jotain aikaa. No niin, no nythän meillä on sitten täällä tämän näköinen fontti sitten käytössä. Näin me saadaan esim. Tuolta Googlelta aika iso nippufontteja. Täältä siis, lukikohan se tossa. No täältä löytyy nyt 705 fonttia, kun ilmeisesti. Tää ei tietysti ole nyt paikka, mistä fontteja löytyy, niitä voisi tehtiin muultakin.
Mutta sellainen. Fontteja siis riittää. Ja oliko jotain muuta? Ei ollut. Tämä oli tässä. Yhteenveto, eli CSS tarjoaa useita erilaisia tapoja päästä asettaa muotoilua tietyille elementeille. Se on jees. Ja toiset tavat on parempia toiseen tarkoitukseen ja toiset toiseen. Ja nämä uudemmat CSS-ominaisuudet antavat laajemman mahdollisuuden tietysti muotoilla kaiken näköisiä reunoja, taustoja, YMS. Eli saadaan vähän pyöritettyä, saadaan annettu tällaista taustaa, pyöristettyjä kulmia, mitäs muuta. Kaiken näköistä uusia fontteja. Tältä tämä sivu näyttää Firefoxilla. Miltä se näyttää Chromiumilla? No aika palailla samalle, eli ei tässä nyt suoranaisesti mikään feilannu. Tosiaan CSS-lähän saa kaiken näköistä aikaa. Näytän tässä nyt, siis tämä on mun oma saitti, jolle olen ulkoasun tehnyt. Eli olen itse tässä käyttänyt vähän webfontteja, olen vähän käännellyt juttuja ja pyöristänyt kulmia ja niin päin pois, että jos CSS:llä saa kaiken näköistä aikaa. Tämä on nyt tällä hetkellä tämä ulkoasu. Niin kuin näkyy, niin mä oon nyt näitä jokunen vuoden kehittänyt näitä ulkoasuja ja kehittelen jatkossakin. Toiset on rumempia kuin toiset. Ei mulla nyt mitään ihan hirveän hyvää värisilmää ole, mutta näillä yritetään pärjätä. Sepä oli varmaankin tässä. Jatketaan joskus taas.